Kaksi aivan saatanallisen pitkää tuntia myöhemmin. Hi kids! Hi kids! Mä ollaan ihan just sinne. Hoi, kids! Siis ihan just silleen, hoi, kids! Ja tekee pahoja asioita. Niin. Sitten seuraavana aamuna anaalisarpi. No niin, nyt näkyy valoa tuolta. Nyt näkyy valoa tunnelissa. Joo, ja ensin mennäkö 4 tuntia? Niin. Kuvittaa, että tänä seutun tekee yksi. Niinpä. Joo, siellä ei oo OP. Tai miten? Nyt pelottaa. Ei niin, ne kaikki monsterit on seurannut meitä tänne asti. Kiva yllätys kyllä sitten, kun me mennään tuolla. No yksi zombi taitaa tulla vastaan. Oli se sen verran pitkä. Mutta minä olen pelottamaton piki itsellä tuolla ees. No lähti zombi tu... No se tulee. Vitun zombi. Mulla on suunnitelma kuklaan sitä kohtaa. Surprise attack vai? Ottaa loppuun, mä lähden kattoo, jos nää lähtee seuraamaan mua. Joo. Messä sinne. Tekee se ovi sinne valmiiksi, kato, mä saan tämän. Ei hitto, nuo slimit seuraa minua. Alkaa taas tulla päin. Ei, ne tulee tonne alas. Okei, tää eihän toiminu vissi. Mä sain tänne big eaterin pois, mutta... Ei vittu! Ei vittu, se tulee seuraa sua. Mutta kato, Big Eaterin mahu. Neeni. Mä oon tietää, että jos... Onnistuuks tällainen, että pystyyks tän jutun läpi lyömään noit. Come on! No. Tee ovi, please. Joo, ota. Onks mulla puuta? Wood on. Mulla kyllä ihan vitusti puuta. Tiedätkö sä muuta, mistä tähän ovi? Ja miten? Tarvitaanko me workbenchi siihen? Can be placed material wood platform can be workbench. Or can be best used for basic crafting. No, mä tein sellasen, noin. Mä otan teet noin. Täs vissi. Joo, no niin, pystyt tekee kaikkea, tossa ovi. Näin. Nyt mulla on ovi inventoinnissa, mä... Pistän tohon viereen toisen.
No nyt mä sain sun workbenchin. Meillä on 2 workbenchia täällä ihan varmoin vuoksi. Sitten tähän voidaan vielä. Noniin, siinä on ainakin, meillä on tunneli täällä, meidän pitää vaan alkaa. Au. Tää ei vissi tee kauheemmin damakeeta. Shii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 
pietuleskineen. Hän niinku Pemhedu aikoinaan sanoi. Paro. Ei vidu. Fuck off. Fuck off, man. Back off, man. Et vittu tuu. Miten se mahuu? Back off, man. Se kuolee kohta. Back off, man. Haastat se Rito, huh? Tässä on... tällainen. Siinä on sun vieressä. Kans. Oi, täällä on tunneli. Lähetän ensi kerralla kaivaan tänne näin. Tätä paikkaa tästä. Joo. Tätä paikkaa lähetän ensi kerralla kaivamaan. Niin. Siinä on siinä hyvä ja sitten tota... pitäisikö ei me voi sänkyjäkään tänne rakentaa. Rakennan tähän tota tuon oven tähän. Se on täältä Eskistä workbench. Eikö hetkinen workbenchille, mitä mun piti tässä? Tekee parempaa miekkaa. Wooden sword. Furnace. Armor statue. What? Miten tuon tuon niin... katso tätä puuta niin... wooden door. Nous miekka. Noin, on. Parempi miekka varmastikin. Jep. Katsotaan, miten mä servan ton slime. Okei. How to place a door? Joo, tässä pitää olla se kolmen. Ja sitten samalla kuin tortsi, niin laitat sen vaan siihen. On. Noin. Nyt meillä on tommonen. Vähän niinku sopusuhtaisen näkönen talo. Hässäkkä. Ja... tätä mä voitais vähän sisustella varmaan offscreenissä. Jep. Pitäisikö me lopetella tähän tällä kertaa ja... ensi kerralla sitten lähdetään koluamaan paria... niin paria paikkaa täällä tuosta tunnelissa ja sitten yhtä paikkaa tuossa tunnelissa sitä kopperia esiintymää ja sitten lähdetään tuonne suuntaan katteleen vaikka mitä en tuonne päin vaikka tuonne oikealle suuntaan. Jep. Joten eiköhän tässä. Se on. Joo, se on. Morjentes. Morjentes.